Moro! Viime sunnuntaina oli meidän kauden eka harkkapeli, ja meikä päätti napata kameran tähän pelin messiin. Peli pelattiin Vuosaaressa, kartanon kentällä, ja vastaan tuli FC Vikingit SCP. Mitään suuria odotuksia tuohon peliin ei voitu asettaa, koska kausi on vasta niin alussa ja meilläkin on jonkun verran uusia pelaajia joukkueessa, niin mitään täydellistä peliä ei oikein voinut odottaakaan. Lähdetään kuitenkin katsomaan, että miten toi matsi mun osalta oikein meni. Peli alkoi meidän osalta ihan hyvin ja pidettiin peli hyppysissä alkuvaiheella. Alku oli aika tasainen, mutta päästettiin ne silti jo alussa vähän liian helposti ihan kohtuu hyville maalipaikoille. Loppujen lopuksi töitä riitti ekalla puoliajalla aika hyvin ja onneksi mä nappasin tämän kameran siis messiin. Tossa on niiden aika hyvä maalipaikka heti tuossa pelin alussa. Ei sit kuitenkaan sitten sen suurempaa ja maalipotkulla jatkettiin. Sitten hetki myöhemmin viikkarit hyökkäsi uudestaan. Tällä kertaa pääsi ihan torjumaankin. Hyökkäys oikealta puolelta, veto tuohon vasemmalle alas. Pieni osuma sormilla ja pakki sitten siivosi hyvin kulmapotkuksi. Siitä ei onneksi sen suurempaa tullut. Mut sitten tästä samasta kulmasta lopulta syntyykin niiden 1-0 maali. Ja pelaston kulman lyhyenä, pakotti meidän puolustusta vähän liikkeelle. Ja sitten se tuli keskitys niiden iso kärki, puski pallon lopulta maaliin. Mua jäi harmittaa tässä maalissa se, että mä oon vähän väärin sijoittunut. Mä oon tossa vähän liikaa ulkona maalilta ja pallo menee tavallaan mun yli. Niin kuin tässä hidastuksessa näkyy, niin noissa pitäisi vaan pakittaa melkeinpä omalle viivalle, jolloin sulla vähän enemmän aikaa reagoida ja se pallo ei ainakaan leijäile sun yli, niin kuin tässä kävi. Mutta ei se mitään, semmoista sattuu ja peli jatkuu. Seuraavaksi niiltä tuli yksi läpisyöttö tonne boksiin. Ei mitään ihmeellistä, meikäläinen luki tilanteen hyvin ja pääsin siihen hyökkääjään ja pääsin tästä sitten vielä avaamaan peliä. Ei mitään ihmeitä tässä. Sitten tuli nopea hyökkäys vasemmalta. Puolustaja äysän hyökkäin onneksi tosi pieneen kulmaan ja sieltä tuli laukaus, joka meni lopulta ohi. Mä väitän, että mä olin sen verran hyvin sijoittunut, että vaikka se olisi tullut nyt maalia kohti, niin mä olisin sen tällä kertaa torjun. Tässä seuraavassa mun liiket on keskityksen aikana on huomattavasti parempi kuin siinä maalissa. Mä en tällä kertaa mene tonne vastaan, vaan mä pysyn tossa viivalla. Ja tällä kertaa puolustajakin hoitetaan paljon paremmin, eikä mun tarvinnut edes torjua tässä kohtaa. Saatiin siltä lopulta myös vaparia. Meikä pääs avaamaan peliä. Tässä seuraavassa jälleen meikäläisellä vaan liikettä. Hyvää sijoittumista, liikun pallon mukana, tolppaa ei tarvi hiplailla, se pysyy pystyssä kyllä ilmankin. Koitan päästä tosta eroon, toi keskitys meni loput keittiön puolelle. Pääsin avaamaan maalipotkuun ja pelasin sen nopeasti tuomaan keskikentän pohjalle ja saatiin peli auki. Sitten niiden 2-0 maali. Meidän puolustaja vähän nukahtaa, menettää pallon. Hyökkää saa äkkiä pallon ja aivan unelma kuti tonne takakulmaan. Sitä ei tossa videossa näy, mutta se ottaa aivan sairaan leijan. Se on semmoinen knuklepallo. Se menee vähän joka suuntaan. Tässä hidastuksessa näkyy, kun mä koitan lukea sitä palloa. En oikein tiedä, että mihin se tosta oikein lähtee. Sitten kun mä loput reagoin, niin se on vähän myöhäistä. Enkä mä siihen vaan kerke. Ihan unelma aukaus ja ei siinä mitään. Hieno maali. 2-0. Sitten jälleen yksi tilanne, mikä ei pääty torjuntaan. Mutta tässä jälleen toi mun liike. Mä etin aktiivisesti palloa, mä sijoitun hyvin sen pallon mukaan ja kommunikoin koko ajan mun puolustuksen kanssa. Tää lopulta klaarattiin tosi hyvin. Sitten vähän vettä. Muistakaa juoda pelien aikana. Tosi tärkeet. Sitten tullaan 3-0 maaliin. Kaikkeni mä teen, kuten tässä nähdään. 1, 2. Ja 3. 2 hyvää torjuntaa, mutta kolmanteen en sitten enää ehtinyt. Tässä kohtaa, kun otat tollaset tuplatorjunnat, niin ehkä toivois puolustajiltakin sit vähän apuja. Ihan kaikkeen ei kuitenkaan voi ehtiä. Tässä hidastuksena vielä, eli hyvin tonne vasemmalle alas, äkkiä ylös.
isoksi, vasen käsi, tosi iso torjunta. Mutta sitten vaan kävi huono säkä, että siellä oli niiden hyökkäjä vielä siellä kakkospallossa. Pelasi sen hyvin toi ja mä en tuolta hyökkäjän takaa enää päässyt siihen syöttöön katkomaan ja se pääsi iskeä tyhjä. 3-0. Siinä oli lopulta meikäläisen urotyöt siinä ensimmäisellä jaksolla. Mä pelasin siis vaan yhden puoliajan. Se on ihan normi juttu tuossa harkkamatseessa, että molemmat veskarit pääsee pelaamaan ja se edusi loppupelin penkiltä. Lopputulos olikin sitten 4-0 ja matsin jälkeen olikin sitten lopulta aika lähteä dalsimaan kotia päin. Tällainen matsi tällä kertaa. Ei siinä mitään. Ja nyt on päästy kotiinkin asti. Kuokkaanen tässä tuli. Sillä ei voi mitään. Ei ollut mikään helpoin peli tänään, mutta semmoista se on välillä. Ei mitään, mennään näistä eteenpäin ja jatketaan kohti parempaa huomista. Onneksi on vasta tammikuun ja reenit jatkuu ja pelit jatkuu. Kyllä tästä hyvä tulee, kausi on vasta alussa. Tämmöistä tällä kertaa. Pysykää vaan kanavalla, tilatkaa, tykätkää ja kommentoikaa. Jne. Ja palataan taas ensi videossa. Moro!